24 Joni Mäkinen, Lopen urheiluautoilija, Papanpaja, Fordi. 225 Jouni Salminen, Valkeakosken Toijalaseen urheiluautoilija, VMK Opelillaan, eli tuo ei ollut vesikatto, vaan on VMK. Salmisen Jouni on sitä mieltä, että on vaaran paikka, koska veljeni saattaa olla samalla viivalla. Ja kyllä tuossa on Valkeakosken Toijalaseudun kova puuha ihminen lipun kanssa pääsuoralla ja nyökkää siihen malliin, että totta turise. Eli Salminen on viivalla, ei muuta kuin peukut ylös. Rattikelkkailla säteritoiminnan ohjausta ja toisen parven varahoitaja harrastaa. Automaatioasentaja on ammatiltaan asustelee Valkeakoskella, Koskirengastiste ja Perhola osakeyhtiö ovat tukemassa. Ja näin tuli sitten Salminenkin esiteltyä huolella, kun lähdetään liikkeelle ja kärkeen. Pääseekö Salminen sieltä tuikkaan omilla paikalle ja kakkospaikalle nyt piirtää. Ja Mäkisen Joni on se, joka piirtää noin positiivisessa mielessä ja ottaa tuon kakkospaikan. Ja valtakunnassa kaikki hyvin, Saastamoinenkin on tullut työpaikalle. Hyvä näin, kolmospaikalla Tuomo Ojanperä ja nelospaikka, se on Kestinmäki Tatu Eemelillä. Ja Eemelin takana sieltä tulee Jorma Paananen, pommikone Mitsubisillä. Ja sitten Roope Kankaanpää, jolla pieniä probleemia. Mitäs nuo pienet tekee, on ammatiltaan niistä juoksupoika, joka senee Pälkäneellä. Järjestävä seurakuljettaja Leppäällä Nuuaa toivottaa hyvää kesää kaikille. Töissä käyminen ja vastuunpakoilu harrasteen. Olen sitä mieltä, että jos harrasteen on töissä käynti, niin silloin on aika hyvin palikat elämässä kohdalla. Kuljetus VKK-pää koulutettu hiero ja Minna Kansanpää, romolaisti kuljetus V-Vittalainen. Auromaa-yhtiö Tiskäiti, Tinja, Tato, Vuori ja Vaari ovat tukijoina. Ja Paanasen Jormalla Mitsubisin, pommikone Mitsubisin kanssa ongelmia, heittääkö Jorma pyyhkeen kehään, siltä näyttää. Toteaa tehtävä mahdoton, mennään nuolemaan haavat, pannaan asiat kuntoon ja keräilyerässä sitten näytetään, missä kaappi seisoo. Salminen näyttää, millä kaappi seisoo alusta asti tässä lähdössä, pitää kärkipaikkaa. Ja viimeinen ripaus, vähän suolaa keitoksen päälle, se on siinä. Se on tasaraha, ollaan sunnuntai päivällä. Ja 224 Mäkinen sekä 221 Kestinmäki menevät välieriin ja Kestimäelläkin on pösö. Minusta ne ovat etuvetoisia noin siviilissä ollut. Kyllä se pitää kaikista näköjään.